Joskus yritys onnistuu luomaan murroksen uudella bisnismallilla. Miten? Mallintamalla asiakkaan prosessin. Esimerkkinä taksimatkustajan 5 vaihetta. Matkan päämäärä, tilaus, odotus, kuljetus ja maksu. Aiemmin asiakas ei tiennyt taksin saatavuudesta eikä matkan hintaa. Sitten jollain välähti. GPS-teknologia on olemassa ja voi rakentaa appin. Appi näyttää auton sijainnin, kertoo odotusajan ja tarjoaa etukäteen tosi edullisen hinnan. Ja autosta voi vaan astua ulos, kun maksukortti on appissa. Murros alalla oli niin suuri, että Suomi kielsi Uberin tulon vuodeksi. Oppi. Visualisoi asiakkaan prosessi ja huolet. Ymmärrä teknologian mahdollisuudet. Tekoälyllä se voi olla nopeakin työ.